ylikoivunen. Siinä koira on hyvin energinen, tekee innokkaasti, osaa hyvin. Sade teki sen, että tuli vähän liikaa kiintoa sitten, että koira tietää, mitä on kyse ja haluaa tehdä. Valtio odottaa aina ohjaajan käskyä siellä. Ohjaaja toimi kuitenkin täysin moitteettomasti kaikissa näissä, vaikka koira teki virheitä jonkun verran, mutta suoritus oli sinänsä hieno katseltava halu tehdä. Vapaana seuraaminen, siinä koira pitää erittäin hyvin paikkansa, pitää hyvin yhteyttä ohjaajaan, koira tekee kulmat täsmällisesti, rytmin vaihdokset tulee komeasti. Koira istuu nopeasti, hyvin, henkilöryhmä ei vaikuta ollenkaan. Lievä laahaus ehkä siinä hitaassa käynnissä, mutta ei vaikuta arvosanaan, arvosana erinomainen. Liikkeestä istuminen, valmisteleva osuus on kunnossa, koira istuu heti. Aavistuksen voisi olla tarkkaavaisempi, mutta arvosana erinomainen. Liikkeestä maahanmeno, vuoksetulo, valmisteleva osuus on kunnossa, maahanmeno on nopea. Siinä tulee lievä vartalo apu ohjaajalta. Vuoksetulo on nopea, täsmällinen, arvosana erittäin hyvä. Juoksusta seisomaan jääminen, jälleen valmisteleva osuus kunnossa. Siinä koira ottaa muutaman korjausaskeleen perään. Juoksetulo, siinä tapahtuu se isompi virhe, eli koira tulee suoraan sivulle. Arvosana hyvä. Tasamaanouto. Siinä koira ennakoi tosiaan, että kun esille lähtee, niin minäkin lähden. Eli koira lähti perään, teki kuitenkin liikkeen loppuun asti, mutta koira ei tuo sitä siihen ohjaan eteestä esinettä, vaan sinne sivulle. Arvosana tyydyttävä. Hyppynouto. Siinä on toiseen suuntaan lievä kosketus. Ja koira saisi ottaa esineen huomattavasti varmemmin, kun se koira jälleen istuu vinoon, eteen. Arvosana hyvä. Nestennouto. Se on muuten kunnossa, mutta lievää pureskelua siinä ohjaan edessä. Taisi pitää vielä varmemmin esinettä. Arvosana erittäin hyvä. Eteen lähettäminen maahanmeno. Valmistelu on kunnossa. Se on suora, nopea. Voisi ehkä mennä maahan vielä nopeammin, mutta koira ennakoi. Siinä myös istu käskyä perusasennossa. Arvosana silti erittäin hyvä. Ja paikalla on häiriön alasena. Koira pysyy hyvin paikallaan, on riittävän tarkkaavainen. Arvosana erinomainen. Eli erittäin hyvä.